Se sattui ensinnäkin ajankohta, sattui itselle hyvin. Oli tullut juuri tänne Imedioille vetämään myyntiä ja siinä kohtaa meillä oli tiettyjä tavoitteita tämän myynnin kehittämiseksi. Ja se kurssi ensinnäkin osui oikeaan kohtaan, että oli tällainen muutosprojekti lähdössä liikkeelle ja siihen liittyen sitten mietittiin, että miten tätä meidän myyntiä lähdetään kehittämään. Ja kyllä siellä tietyllä lailla ne eväät siihen tekemiseen, siihen myynnin arkeen, organisaation kehittämiseen ja kun siellä puhutaan myyntistrategiasta, myyntiprosessista, niin ne kiinnosti. Ja myöskin verkostoituminen oli sellainen, mitä koin, että se antaa varmasti, kun pääsee vertaistensa kanssa asioista keskustelemaan. Kyllä se varmaan se niin kun isoin muutos tapahtui silloin heti kurssin aikana tai kurssin jälkeen. Niin kuin sanoin, niin meillä oli muutos siinä muutenkin käynnissä, niin niitä asioita, mitä me kurssilla käytiin läpi, niin tuli vietyä sinne arkeen. Se tuli jonkun verran uusia käytäntöjä, työkaluja, tällaisia ikään kuin viitekehyksiä, että miten toimia. Ja sitten toisaalta, jos miettii vielä sitä kurssia, niin huomasin, että ainakin itselle se teki sen, että oli aikaa pysähtyä niiden asioiden äärelle. Että on niin kuin kalenterissa tietyt hetket, jolloin ikään kuin näiden asiantuntijoiden kanssa keskustellen tulee mietittyä ja peilattua sitä omaa tekemistä. Se oli ainakin yksi hyvä. Ja kyllä mä sanoisin vielä yhden, että toi niinku kontaktit, mitä sieltä syntyi, niin niiden kanssa on tullut oltua jälkikäteenkin tekemisissä. Ja tää tällainen niinku luontainen sparrailu ja keskustelu myynnin johtamiseen liittyen, niin sitä on tehty edelleen. Kurssillahan me rakennettiin myyntistrategiaa, myyntiprosessia ja itsekin silloin sitä tein tälle nykyiselle myyntiorganisaatiolle ja ne asiat meillä on edelleen käytössä. Siinä mielessä se iso etu ja hyöty, että meidän liiketoimintayritys on kasvanut merkittävästi tässä viimeisten vuosien aikana. Ja sanotaanko, että ilman systemaattista tapaa toimia tai myyntistrategiaa, myyntiprosessia tuolla pohjalla, niin me ei onnistuttaisi niin hyvin varmastikaan kuin tällä hetkellä. Ja näiden yritysostojen myötä, mitä me ollaan tehty tässä viime vuosien aikana, niin meidän tarjoama on laajentunut aika merkittävästi. Ja ilman, että siellä on pohjalla joku malli, miten toimitaan, ilman, että me oltaisiin käyty läpi sitä, että miten tehdään tällaista ratkaisumyyntiä, missä asiakkaan tarpeet mahdollisimman laajasti kartoitetaan, niin ilman sitä ei onnistuttaisi varmasti niin hyvin kuin tällä hetkellä. No, täällä on musta napakka, tiivis paketti ja ne niin kuin päivät ja se agenda sisältö oli mietitty hyvin ja siellä tuli mun mielestä oleelliset asiat myynnin johtamiseen ja myyntiin liittyen hyvinkin esille. Et se niin kuin ajankäyttörytmi siinä valmennuksessa tai kurssissa oli mun mielestä hyvin mietitty ja toimi ainakin itsellä hyvin. Ja sitten vielä toinen kommentti liittyen tuohon, että mikä oli muiden osanottajien profiili. Niin siellä oli niin kuin samantyyppisessä tilanteessa olevia muita myynnin vetäjiä. Ja se toi yllättävän paljonkin sitä niin kuin omaan ajatteluun lisää. Ja aiemminkin erilaisissa myynnin johtamisen valmennuksissa mukana olleena, niin yllättävän helppo on käydä keskustelua myynnin johtamiseen liittyen, vaikka se toimiala on sillä toisella henkilöllä eri. Et se mun mielestä oli hyvä. Ja sitten tietysti nämä työkalut, kouluttajien asiantuntemus ja osaaminen aiheesta, niin kyllä niitäkin pidin hyvin. Kysyit, että suosittelisinkö, niin kyllä pystyn suosittelemaan. Ja näin pohjalaisena, niin jos en suosittelisi, niin en suosittelisi. Mutta kyllä tätä valmennusta uskallan suositella.